Ne on täällä taas, nimittäin Luonkosin kakkoslaatusten tuotteiden outlet-myyntipäivät. Nämä kakkoslaatuiset tuotteethan on täysin käyttökelpoisia tuotteita. Se kakkoslaatu näihin tuotteisiin tulee sellaisista asioista, kuten joku valuvika tässä kakkosessa. Siinä saattaa olla jotain koloja tai rynttyjä. Samaten näissä ihan paketeissa saattaa olla etiketit solmussa tai joku nurkka rutussa. Eli täysin käyttökelpoisia tuotteita ihan superedullisesti, jopa puoleen hintaan. Seuraavaksi mä kerron, mitkä 2 tuotetta mä aion heti tsekata. Löytyykö ne tuolta outlet-myynnistä. Ensimmäinen ehdottomasti, varsinkin tähän haastavaan vuodenaikaan, missä iho helposti kuivaa, kasvojen puhdistusöljykakkuset. Nämä on mulla käytössä ollut jo useamman kuukauden. Oikeastaan heti, kun alkoi vähän säät viilenemään, niin mä oon tehnyt iltaihonhoidot ainoastaan täällä puhdistuskakkusella. Tää hoitaa, tää ei kuivata ja lisäksi tää on tosi tehokas poistamaan lian ja esimerkiksi meikin kasvoilta. Toinen, minkä mä katsosin, on vartaloöljykakkuset. Nyt myöskin käsien, jalkojen iho kuivaa ja onkin aina pesujen jälkeen hyvä hoitaa myöskin sitä vartalon ihoa. Täältä mulla on useampi lemppari. Semmonen, mitä lapsillekin käytän, on tää Innocent. Tässä on tosi mieto, semmonen vähän suklainen tuoksu. Ja sitten jos itselle vähän semmoista luksusta, niin tää Delicious, sen lisäksi, että on herkullisen värinen, niin tässä on aivan ihana semmoinen sitruksinen raikas tuoksu. Käy äkkiä kattoo parhaat päältä, ne menee nopsaa.